Sano taas, ette tehnyt tänään oikein mitään. Ja kuitenkin nousit ylös sängystä, lähdit ulos, vastasit viesteihin, olit sosiaalinen, nukuit, makasit tekemättä mitään, koska ymmärsit pitää huolta itsestäsi. Vihdoin. Olet unohtanut sen liian pitkäksi aikaa. Enää et pystynytkään valitsemaan levon ja tekemisen väliltä. Tai kuka tietää, ehkä vielä hetken olisitkin voinut, mutta sitten olisit pudonnut kuiluun, jonka reunan löysit juuri ajoissa. Ymmärsit, että tähän voi vielä pysähtyä, ilman että putoaa. Ja toinen, joka putosi, pääsee sieltä vielä ylös. Se tuntuu nyt ikuisuudelta, mutta isommassa kuvassa se on vain ohimenevä vaihe, joka värittää elämän kartasta vain osan. Hän uskotteli niin hyvin muille pärjäävänsä, että alkoi uskomaan siihen itsekin. Hän löysi ratkaisut, noudatti neuvoja ja ohjeita, näytti elävänsä täydellistä ja tasapainoista elämää. Sanoi, että väsyttää, mutta vakuutti jaksavansa ja pärjäävänsä. Ehkä hän pärjäsi, mutta ei jaksanut. Parhaamme me kaikki teemme. Toinen tekee näennäisesti enemmän, puhuu suuria. Ehkä siinä on osa totuutta. Ehkä hän pystyykin johonkin asti. Mutta jokaisella meistä on seinät. Toisella kauempana, toisella lähempänä. Siihen et voi itse vaikuttaa. Mutta siihen voit vaikuttaa, kuinka monesta menet läpi ja mihin pysähdyt. Milloin keho ei enää kestä seinien läpi juoksemista. Toisiin vertaaminen on liian helppoa, eikä lopulta palvele ketään, koska jokaisella meistä on elämä, jota haluamme elää, nauttien, ei selviämällä, vaan eläen. Milloin keho ei enää Sano taas, ette tehnyt tänään oikein mitään. Minulla on sinulle ratkaisu.